Hilma on 78-vuotias leski. Hän asuu helsinkiläisessä lähiössä kerrostalon alimmassa huoneistossa. Talossa ei ole hissiä. Portaita alimpaan kerrokseen joutuu nousemaan 9 askelman verran. Periaatteessa Hilma on virkeä ja omatoiminen, eikä hänellä ole muistisairautta. Ruokaostokset Hilma hoitaa itsenäisesti netin kauppakassipalvelun avulla. Ostokset tuodaan hänelle kotiin kerran viikossa. Hilmalla on myös kirjaston kotiinkuljetuspalvelu käytössään, sillä hän on aina ollut ahkera lukija. Hilma odottaa innolla kirjojen tuojaa ja jaksaa hämmästellä palvelun maksuttomuutta. Portaiden vuoksi Hilma kokee yksin ulos lähtemisen hankalaksi, mutta vapaaehtoisen kanssa tämä onnistuu. Joskus he menevät taksilla isompaan kauppakeskukseen tai tekevät pienen retken. Kauppakeskuksesta Hilmalle lainataan pyörätuoli, ettei hän väsyisi liikaa. Hilma nauttii päästessään Stockmannin herkkuosastolle valitsemaan tiskiltä kraavia, lohta ja valmiita ruokia. Ne tuovat vaihtelua lähikaupan eineksiin. Välillä Hilman fyysinen kunto on niin heikko, ettei ulos lähteminen onnistu. Silloin Hilma ja vapaaehtoinen seurustelevat ja juovat kahvit Hilman kotona. Joskus he ovat kokeilleet yhdessä pientä tuolijumppaa.